Niin, että Hartolan kylä, niin. No se on tämmöinen pieni pohjoisjallalainen kylä, jossa Hartolan kunnan miehet aikoinaan kävi metsästämässä keskiajalla ja sitten osa jäi tänne tyttöjen kanssa ja siitä on tämä Hartolan kylä sitten lähtenyt. Ennenhän täällä oli melkein 200 asukasta ja nyttemmin väkiluku on tippunut tiettävästi jonnekin 40. Minkä kouluarvosanan 4-10 antaisit kylällä? Itse antaisin tälle kiitettävän arvosanan 9. Pieni ja pippurinen kylä, jossa on paljon toimintaa. Ja innokas kyläkauppias, joka perusti tällaisen Hartolan puoti- ja baari-nimisen. Vuoden 2017 kohokohtia, mitä on jäänyt päällimmäisenä mieleen? No toi hallinavaus, kun laajennettiin tuohon rautapuolelle ja tuli tää rautakauppa siihen. Miten kuvailisit Hartolan puoti- ja baarin vaikutusta kylän elämään? Sanoisin, että elävöittää tätä kylää. Kyllä tuo piristystä ja täällä on elävää musiikkia ollut tarjolla ja ruokapalvelut lähellä ja me olemme ainakin nauttineet palveluista ja tämä on erittäin hieno paikka. No sehän on tämän koko kylän keskipiste. Mikä on PV? Jaalan Hartolan pienviljelijän yhdistys. Pienviljelijän yhdistys eroaa muista kyläyhdistyksistä siinä, että se ei ole pelkästään Hartolan kylän yhdistys, vaan ihmisiä PVY voi kuulua myös muilta kyliltä. Ja me saadaan niitä apuvoimia myös sieltä. Ja menneitä vuosia, kun muistelee niin kun kuluvaa vuotta vielä, niin kaikki meni ihan hyvin. Ja varmasti meillä tulee olemaan ensi vuonna sellainen näytelmä, jonka nimeä en kyllä nyt muista. 12 vuotta näytelmiä, joka kesä, millä me olemme saaneet tähän tälle yhdistykselle käyttövarat. Joo, aivan, mutta kauimmaisen mäellä. Joo, selvä, siellä myllyn vastapäin. Tyräteudun tien varressa tai siellä. Just, joo. Hyvä, hyvä. Tuonne. On laitettu nämä tämmöiset koristevalaistukset tänne tanssilavalle. Että nythän tämä tällä hetkellä on tässä talvivarustuksessa, että täällä on näitä rakennusjuttuja ja muita. No, täällä on uusi kutomotila ja täällä on erittäin hyvä kutoa ja täällä on kangaspuita, monet kangaspuut ja valoa on riittävästi. Ja mahdollisuus on tehdä pellavaa tai räsymattoa. On vuotta niin tämmöiset konut, tähdet ja tämmöiset tähtiseura. Ja se on tiettävästi Suomen suurin. 500 henkilöä on siinä jäsenenä. Ja kylässä on täysin toimiva, ihan vaikka kansainväliset mitat täyttävä tähtitorni. Jalkapallokenttä täys mittainen, mitä ei löydy tiettävästi kuin Kuusan Koskelta. Sitten vaan sinne käsi viimeisen kerran ja nyt lyötään alas. Mä lasken kolmeen, sä hymyilet kaikille. Okei, okay, nopeasti. 1, 2. Näin varapuheenjohtajana suhtaudun pienellä ylpeydellä näihin saavutuksiin.